Lainamarkkinat ovat kallistuneet viime vuoden aikana nopeasti ja sen vaikutukset tuntuvat niin yksityisillä kuluttajilla kuin yrityksillä. Suomen Yrittäjien johtaja ja pääekonomisti Juhana Proterus on tänään meillä haastattelussa ja tämä on asiakysymys. Juhana Proterus, tällä hetkellä tilanne lainamarkkinoilla on hyvin kiinnostava, varsinkin kuluttajien näkökulmasta. Ja Euroopan keskuspankki on nostanut ohjauskorkoja toistuvasti. Mikä tämänhetkinen tilanne ohjauskoron osalta on? No, ohjauskoron osalta tilanne on se, että se on jäänyt sinne nyt vajaaseen 4%, mutta kyllä nyt odotuksissa on, että vielä muutama koronnosto tulee. Tietysti suomalaisille asuntovelallisille tai yrityksille tutumpia ja tärkeämpiä ovat nämä Euribor-korot, jotka sitten tietysti seurailevat ja ennakoivat tämä ohjauskoron muutoksia. Ja esimerkiksi 12 kuukauden Euribor, joka on pyörinyt siinä vajaassa 4%, niin uskon, että se vielä hieman sen yli menee, mutta ei juuri kovinkaan korkeammalle. Jos mietitään tätä vuotta, onko lasku odotettava jossain vaiheessa? No, tämän vuoden osalta kyllä odotuksissa on, että 12 kuukauden euribori pyörii siinä 4%, ehkä hieman päällä, ehkä hieman alla niin kuin tällä hetkellä, eli siinä tuntumassa koko tämän vuoden. Ja tälle vuodelle ei mitään suurempaa nousua tai laskua ole enää odotettavissa, eli pientä liikettä värinää. Ensi vuodelle itse ja myös sijoitusmarkkinat otaksuvat, että 12 kuukauden euribori varsinkin siellä vuoden loppupäässä pääsee jo laskemaan päin, eli laskee sieltä 4% kohti sitten 3%. No, tilanne toukokuussa oli vielä semmoinen, että pankit ei ollut huomannut, että kuluttajat olisi tehnyt toimia esimerkiksi lainojen uudelleenjärjestelyssä tai hakenut maksuaikataulumuutoksia. Onko tilanne muuttunut? No, tilanne on sillä tavalla pysynyt kyllä ennallaan, että työllisyystilanne on pysynyt äärimmäisen vahvana, ja silloin kun työllisyys on vahvaa, kuluttajien tulovirta on vakaata, niin silloin tämmöisistä korkeammistakin koroista selvitään. Itse asiassa siellä on semmoista tiettyä niin kuin eri linjaa, eli osa lainan ottaneista maksaa jopa ylimääräisiä lyhennyksiä, koska on korkeammat korot ja on esimerkiksi koronavuosilta jäänyt sitten tilille säästöön, niin sitten mieluummin lyhennetään lainasummaa, kun pidetään sitä tilillä semmoista ylipaksua puskuria. Mutta toki siellä sitten näkyy jo kyselyitä siitä, että miten voi tehdä uusia lainasopimusmuutoksia tai jos tulee kriisi. Eli tämmöistä tietoisuutta ja ehkä semmoista tiettyä kun vapinaa pinnan alla näkyy, mutta ei mitään merkittäviä maksuhäiriöitä tai luottotappioita ole tullut suomalaisille pankkisektorille. No, minkälaiset vaikutukset lainojen kallistumisella on suomalaiseen ostokykyyn ja ostovoimaan? Tietysti tällä korkojen nousulla on merkittävä vaikutus kuluttajille ja tietysti velallisille yrityksille ihan yhtä lailla. Ja Suomeen tämä korkojen nopea nousu iskee nopeammin kuin muualle euroalueelle. Eli meillä tämä olemassa oleva lainakanta hinnoitellaan uudelleen suurin piirtein vuoden sisällä, eli sen 12 kuukauden euribor, joka kerran vuodessa sitten asettuu aina sille uudelle tasolle, kun taas esimerkiksi Saksassa, Itävallassa ja muutamassa muussa maassa se olemassa oleva lainakanta on kiinteäkorkoista. Eli kyllä se meille näkyy jarru tänä vuonna taloudessa, ja kyllä se vielä ensi vuonnakin meidän talouskasvua jarruttaa. No, ostovoima vaikuttaa totta kai myös asuntomarkkinoihin, ja ensin meillä oli koronapandemia ja sen myötä asuntomarkkinat hidastui, niin miten tästä koronapandemian aiheuttamasta tilanteesta ollaan selvitty? No, koronapandemiasta selvittiin oikein hyvin, eli asuntomarkkinoiden se ensimmäinen paniikkihetki, jäätymishetki kesti vain pari kuukautta ja sen jälkeen asuntomarkkinat kääntyivät nopeaan nousuun, joka johtui tietysti merkittävästä elvytyksestä. Korot laskivat entisestä ja korkonäkymä painettiin todella matalaksi pitkäksi aikaa. Samaan aikaan asumiseen haluttiin ja piti kuluttaa, kun palveluihin ei voinut. Työt ja elämä siirtyi kotiin, jolloin siltä omalta neljältä seinältä vaadittiin enemmän kuin aikaisemmin, niin asumiskysyntä kasvoi merkittävästi. Nyt sitten tilanne onkin jo aika toisenlainen. Niin, maailmantilanne on muuttunut koronapandemian jälkeen myös hyvin paljon. Sota Ukrainassa on vaikuttanut myös suomalaiseen asuntomarkkinaan. Minkälaiset näkymät tällä hetkellä on? Myynti on vähentynyt hyvin paljon ja moni yritys tarjoaa hyvin erilaisia keinoja ostajien houkuttelemiseksi, niin minkälaisia
Minkälainen tilanne tällä hetkellä on? No, jos asuntomarkkinatunnelmat tiivistää, niin se on heikko, heikompi, heikoin. Eli heikko tilanne siinä mielessä, että hinnat hiipuvat, ovat jo laskeneet sellaisen 8% huipustaan ja laskevat vielä aavistuksen lisää. Heikompi on asuntokaupan tilanne, joka on ollut aika jäissä jo 6 kuukautta. Ja sitten ehkä se heikoin tilanne on sitten siellä rakentamisen uudistuotannon puolella, missä asuntoaloitukset ovat hyvinkin jäissä ja jopa voi sanoa romahtaneet edellisen parin vuoden tasoista. Niin, nimenomaan uutiskohteiden osalta moni yritys on niin sanotusti pulassa tämänhetkisessä tilanteessa ja ostajia houkutellaan esimerkiksi, että luvataan maksaa yhtiövastikkeita, tarjotaan sähköautoa asunnon ostajille vuodeksi käyttöön. Mistä tämmöiset toimet johtuvat? No, tämä kertoo ihan puhtaasti siitä, että se kysyntä on heikkoa ja tarjontaa runsaasti, niin silloin markkinataloudessa ymmärrettävä on, että myyjät yrittävät keksiä uusia keinoja, joilla sitten houkutellaan niitä harvoja, jotka tällä hetkellä asuntokaupoilla on, niin tarttumaan niihin tarjouksiin. Että se on aika tyypillistä markkinatalouden toimintaa, että silloin sitten yritetään sisäänheittotuotteilla ja erinäköisillä kannustintoimilla saada sitä kauppaa aikaan. Että kyllähän tämä korkojen nousu ja tämmöinen epävarmuus, niin tyypillisesti se iskee näihin kaikkein isoimpiin hankintoihin. Silloin kotitaloudet ovat varovaisia ja se näkyy sitten asunto- ja autokaupassa, jotka molemmat ovat olleet nyt tässä hauraassa tilanteessa. Niin, totta kai isommat yritykset on paremmassa asemassa ja varmasti puskurirahastoa on enemmän pelivaraa. Miten, tuleeko se muuttamaan myös markkinatilannetta asuntorakentajien osalta? No, kyllä tämä vääjäämättä tulee johtamaan siihen, että tämä asuntorakentamisen markkinatilanne muuttuu merkittävästi. Jos ajatellaan, että edellisinä vuosina on aloitettu 47 ja 40 000 uuden asunnon rakentaminen, ja jos tänä vuonna se luku alkaa olla pikkusen päälle 20 000, että se on niin kuin puolittunut tai jopa ylipuolittunut sieltä vuoden 2021 lukemista, niin se on selvää, että jos markkinasta katoaa näin iso osa, niin silloin niitä markkinaosuuksiakin jaetaan aika merkittävästi uusiksi, ja osa niistä toimijoista tulee myös poistumaan. Eli jos markkinatilanne ja kysyntä on näin heikkoa, niin ei silloin sille kaikille riitä töitä ja tehtävää, ja ketkä ne voittajat ovat, niin se sitten nähdään tässä tilanteessa, ketkä ovat pitäneet ehkä riskinsä pienempinä ja varausasteet ovat olleet korkeampia, jolloin sitten ei jää sitä pahinta tilannetta, mitä rakentaja pelkää on, että niitä uusia valmistuneita asuntoja jää heille käteen, koska rakentajan tehtävä rakentaja myydä ei jäädä omistamaan niitä kohteita varsinkaan pitkäksi aikaa. No, minkälaiset keinot esimerkiksi pienemmillä rakennusyrittäjillä on tai rakentajilla sitten suhteessa suurempiin yrityksiin? No, varmasti tässä näkyy se, kuinka vahva se oma tase on, eli kuinka kestää sitten sitä heikompaa aikaa. Ja niin kuin totesin, se toinen iso kysymys on, että kun on lähdetty niitä tai lähdetään rakentamaan uusia urakoita, niin kuinka varmalla pohjalla se kysyntä on ollut vai onko se ollut tämmöisen toiveikkuuden varassa, että kyllä sieltä kysyntää riittää ja nämä laskelmat ovat optimistisia ja toteutuvat. Eli tässä sitten se ei ole pelkästään isoja ja pienien välinen taistelukenttä tai ero, vaan myös näiden ryhmien sisällä on aika erilaisia todellisuuksia. No, varmaa on, että suomalaisten ostovoima on heikentynyt tällä hetkellä. Onko Suomi menossa jo kohti lamaa vai onko lama jo kenties alkanut? No, lama ei ole ainakaan alkanut, niin kuin totesin. Työllisyys on ennätyksellinen ja vaikka tässä nyt taloustilanne on ollut hauras ja itse asiassa taantumassa olemme jo käyneet viime vuoden lopulla, niin lamasta on turhanaikaista puhua ja kyllä se aika epätodennäköiseltä näyttää. Mutta kyllä meillä on tiettyjä riskejä, että meille syntyy tämmöinen pitkäjaksoinen matalasuhdanne. Muistetaan silloin 2010 vuoden jälkeen me mentiin melkein 5 vuotta ilman kasvua. Nyt me ollaan oltu ilman kasvua kohta vuoden verran. Eli kuinka pitkäksi tämä heikkous jatkuu, niin se on ehkä se isompi kysymys. En usko mihinkään romahdukseen, mutta hiljalliseen supistumiseen ja sen pitkittymiseen, niin se on ehkä se isompi uhkakuva tällä hetkellä. Niin, valtiovarainministeri on nyt maaliskuussa arvioinut, että bruttokansantuote tulee vielä supistumaan 0,2% tämän vuoden aikana. Onko siihen luvassa jatkossa, miltä tulevaisuuden näkymät sen osalta näyttävät?
tämän vuoden lukemat tosiaan on siellä ehkä aavistuksen nollan alapuolella ja sitten sen jälkeen, niin odotuksissa on, että jos ja kun tämä korkotaso tosiaan vakautuu ja ehkä jopa kääntyy ensi vuonna laskuun, niin sitten ensi vuoden osalta voisimme nähdä myös talouskasvua, eli tämä korkotilanne ei enää jarruttaisi, vaan ehkä hetkellisesti hieman siellä helpotustakin tuo talouskasvun mahdollisuuksiin. Mutta ei ne kasvulukemat Suomen maassa kuitenkaan kovin suureksi pääse muuttumaan, ellei tule jotain isompia uudistuksia tai yllätyksiä, koska meidän se iso haaste on kuitenkin se, että meidän työikäinen väestö supistuu, jolloin meidän talouskasvu on vaan ja ainoastaan tuottavuuden varassa, ja se on vähän niin kuin niukempaa ja kitsaampaa kehitystä. Eli sitten puhutaan jostain 1,5% haarukassa olevasta talouskehityksestä. Niin totta kai korkojen nopea nousu ja hintojen nopea nousu on vaikuttanut kuluttajien ostovoimaan ja siihen konkretiaan, että kuinka paljon ihmisillä on rahaa kuukausittain käytössä. Minkälaisia ne voi olla ne keinot, mitä ihminen tai yksittäinen ihminen voi omassa taloudessaan tehdä tilanteen helpottamiseksi? No tietysti, miten voi sitä omaa taloutta tasapainottaa, niin siinä on kaksi puolta. Ja jos ajatellaan sitä ostovoiman kautta nimenomaan, niin sitten se vaatii niitä tulojen nostamisia, koska jos ostovoimasta miettii, niin kuluja on vaikeampi saada matalammaksi. Totta kai aina voi kilpailuttaa erinäköisiä sähkösopimuksia tai vakuutuksia ja näin edespäin, mutta sitten usein ehkä unohdetaan se, että siellä tulopuolellakin sitten voi yrittää hankkia lisätienestejä tai lisätuloja. Eli se on ehkä se toinen puoli, mutta kyllä se yksilön tietysti mahdollisuudet siihen omaan ostovoimaan on rajallisemmat, mutta tietysti siihen oman budjetin tasapainottamiseen on keinoja ja se sitten tarkoittaa semmoisia ikäviä kulutuksen supistamista tai siirtämistä kalliimmista tuotteista edullisimpiin korvikkeisiin, eli se on sitten se toinen puoli. Mitä valtion tasolla voidaan kansalaisten hyväksi tehdä? No siellä sitten tietysti ne selvimmät keinot liittyy tietysti veropolitiikkaan ja erinäköisiin tukitoimiin, mitä voidaan tehdä. Ja kyllähän meillä on aika vahvoja viitteitä ja vihjeitä siitä, että esimerkiksi ansiotuloverotus tulisi laskemaan. Näin on Säätytalon portaita meille kerrottu, mitkä ne summat on ja missä aikataulussa, niin se on toki vielä auki. Mutta se tietysti tukee ostovoimaa, jos verotus kevenee, niin siitä palkasta jää enemmän käteen ja sitä kautta ostovoima pienituloisilla, keskituloisilla, parempituloisilla jää sitten paremmaksi. Totta kai inflaatio vaikuttaa myös palkkatason tai palkkatasojen nousuun. Tuleeko tässä tapahtumaan joku suuri muutos? Onko näkyvissä, että palkansaajien palkat tulee nousemaan esimerkiksi 2024 alkupäässä? Meillä tämä ostovoima on ollut pahasti pakkasella nyt kohta vuoden verran, eli kustannukset ovat nousseet selvästi nopeammin kuin palkkataso, ja nyt sitten meillä on sovittu näitä palkkakierroksia, itse asiassa nyt kesäkuussa tulee aika monella alalla, isoilla toimialalla tulee sitten nämä palkankorotukset lähtee juoksemaan. Ei se vielä ole niin korkea, että se ostovoima plussalle kääntyy, eli sitten milloin se palkkakehitys on korkeampaa kuin inflaatiokehitys, niin ehkä me puhutaan ensi talvesta, milloin se käänne voisi sitten tapahtua, jolloin sitten palkansaajien tilanne muuttuu paremmaksi tässä yhtälössä. Totta kai yrittäjät, niin pienyrittäjät kuin suuremmatkin, joutuu taloustilanteessa kovaan puristukseen. Mitä muita keinoja kuin se taseen vahvistaminen yrittäjillä voi olla käytössä tällä hetkellä? No kyllä tällä hetkellä PK-yrityssektorin tilanne on hyvin haastava, eli konkurssit ovat kasvussa ja kun talousnäkymä on heikko, niin kyllä sielläkin kipuillaan ja nyt monella toimialalla on isoja haasteita. Mitä se PK-yrittäjä voi tehdä, on tietysti pitää huolta omasta kotipesästään, ei silloin voi sen pidemmälle katsoa, eli tulovirta kuntoon ja katsoa, että tase on kunnossa, eli niistä se asiat lähtee, niistä perustekijöistä. Ehkä tässä tietysti isoa kuvaa, mitä itse yrittää katsoa, niin miten me saataisiin yrittäjyyttä ja kasvuyrittäjyyttä Suomeen lisää, koska vaan kasvavat yritykset tuo sitten kasvua koko Suomeen, jolla sitten koko maa pärjää paremmin. Ja tässä tietysti meillä on keinojakin ollut nostettuna esille. Ja jos meillä valtioneuvoston kansliakin aika tuoreesti toi aika hyvän tutkimusraportin, missä selvitettiin yrittäjyyden esteitä ja kannustinesteitä Suomessa, niin lopputulos on se, että meillä Suomessa on aika hyvä tilanne niin, että ei ole yrittäjyyden esteitä, on helppo perustaa yritys ja byrokratia on
kohtuullista, eli se puoli on kunnossa, mutta ovatko ne kannustimet sitten kunnossa? Eli kukaan ei voi yrittäjää pakottaa ottamaan riskiä, pakottaa pienyrittäjä ottamaan sitä harppausta, rekrytoimaan ensimmäistä, toista, kolmatta, neljättä työntekijää, eli sitten katse kääntyy ehkä sinne kannustimien puoleen enemmänkin, että yhä useampi yrittäjä, PK-yrittäjä uskaltaisi sinne polulle lähteä. Niin moni yrittäjä puhuukin siitä, että mielellään lähtisi laajentamaan toimintaa, mutta työvoima on tällä hetkellä vaikeasti, tai työvoima on vaikeasti saatavilla ja rekrytointi on kallista. Kyllä. Mitä keinoja toivoisit, että tuleva hallitus tekee tämän tilanteen helpottamiseksi? No ehkä tässä on parikin puolta. Ensimmäinen on se työvoiman saatavuus, niin kuin totesit, että tällä hetkellä työvoimapula on sellainen tekijä, josta PK-yrityssektori usein nostaa esille, että se on se kasvun este, ja siellä sitten itse katson, että kaikki kivet olisi käännettävä, eli meidän pitää saada lisää työikäisiä työmarkkinoille Suomessa. Meillä on turhan paljon työmarkkinoiden ulkopuolella, työt ja työttömät eivät kohtaa, eli siihen vaaditaan parannusta. Mutta kyllä me tarvitaan myös sitä työperäistä maahanmuuttoa tästä aika pitkälle tulevaisuuteen. Meidän väestöpyramidi on ikävä kyllä vähän niin kuin väärän näköinen, ja koko ajan työmarkkinoilta poistuu enemmän väkeä kuin sinne tulee, niin kyllä siihenkin tarvitaan apua. Eli tähän yhtälöön kaivataan apua, se tarkoittaa sitä, että kannustavuutta ottaa työtä vastaan, niin sitä lisätään. Että kyllä se on semmoinen yksi tärkeä tekijä. Juhana Proterus, kiitos kun tulit meille haastateltavaksi ja oikein mukavaa kesän jatkoa. Kiitos samoin, hyvää kesää.